Äiti, kato! Piirsin koulussa meidän perheen. Wow! En ehtinyt piirtää Leevin naamaa. Sanni piirsi 2 äitiä. Se kertoo, että ne on naimisissa. Opettaja sanoi, että tärkeintä on se, että rakastaa toista ja on onnellinen. Niin, ihmisillä on monia käsityksiä oikeasta ja väärästä, mutta tärkeintä on se, mitä Jehova ajattelee. Hän haluaa, että me ollaan onnellisia ja hän tietää, mikä on parasta. Siksi hän suunnitteli avioliiton tietynlaiseksi. Ai, että siinä on mies ja nainen. Juuri niin. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 1. luvun jae 27 sanoo, että Jehova loi Aadamin ja Eevan, miehen ja naisen. Sitten 2. luvun jae 24 sanoo, että miehen on liityttävä vaimoonsa. Jeesus opetti myöhemmin aivan samoin. Jehovan normit ei ole muuttuneet. Se on vähän niin kuin menisi lentokoneeseen. Mitä tapahtuisi, jos joku haluaisi viedä koneeseen jotain, mikä on kiellettyä? Se ei pääsisi matkalle. Niin. Jehova haluaa, että me ollaan hänen ystäviään ja että me eletään ikuisesti paratiisissa. Mutta meidän täytyy noudattaa hänen normejaan. Matteuksen 7. luvun jakeessa 13 ja 14 puhutaan tiestä, joka vie paratiisiin. Jehova sanoo, että meidän on luovuttava joistain asioista, jotta me päästäis sinne. Mistä tahansa sellaisesta, mitä Jehova ei hyväksy. Mä haluan, että kaikki pääsee paratiisiin. Niin Jehovakin. Ja tiedätkö, ihmiset voi muuttua. Siksi me kerrotaan hyvää uutista. Eli, mitä sä voit sanoa Sannille? No, mä voin kertoa paratiisista. Mä voin kertoa eläimistä ja ylösnousemuksesta. Hyvä idea. Harjoitellaanko?